Tässä on sitten kulkevas piste, niin eikö vaikeeta tulla ihmisten kanssa toimeen. Tässä tuon ottaen tuo heiniä lautakuorma, niin sattu pahullanne viekkyyn kuorman kaatumaan. Ja kun minä rupesin päivittelemään, sanoi mitenhän se isäntä sanoi, ja mitenhän se isäntä sanoi, niin tuo naapurin renki tuo Horttanaisen kanssa. Se tuli ja sanoi, no hitto, joko sinä käyt tässä riäkymään, nostetaan kuorma pysty, niin isäntä ei tiedä mitään. Minä sanoin, että eikä nosteta, kun isäntä on siellä alulla. Aikaan taloon takaisin päivänä, niin isäntä kun suuttui ja rietatu haukkuu. Sanoi, että no, missähän renkin tutalle tuohon puolitoista vuorokantaa oljuta? Pitikö sitä näin tarkkaan olla hyppimässä, näin toukia vasta kölkkyä? Ja suuttu sitten, kun minä sanon, no, tuosta aamusta vähän myöhempään työt aloitetta, niin voihan minä iltaista sen verran aikaisempaan lopettaa. Tätä haukkumaa väsy, ei, haukkuja, käskyjä, haukkuja, että se vaan vahingossa syömään. Talohevosia saisi lentää vielä sallonopäisessä sinutella. Tässä viime viikolla sanoin isänteen suutuspäissä vanahaksi pätseeksi. Isäntä suuttu ja kiitti sanomasta. Että sitten, no sitten kun minä rupesin sanomaan vanahopäissä ja isänäksi, sitten se vasta suuttu.